Hello! Se on Demoninen täällä. Tällä kertaa vain elämää kaudella kiihastuttanut Stig meidän kanssa sohvalla. Ja me tullaan tänään menemään Jodeliin ja tarkalleen ottaen kaverin puolesta kysyn palstalle. Ja näillä kysymyksillähän ei ole sinänsä mitään rajoitteita, vaan ne voivat esimerkiksi olla. Frendi haluaisi tietää, miten se saa sulaneen vahan irti lakanasta. Mä haluaisin ensinnäkin tietää, miten sä olet saanut sulanutta vahaa lakanoille. Niin, ja ootko se aivan varma, että se on vahaa? Kannattaa kokeilla ensimmäisenä varmaan pesukonetta. Mutta eiks purkassakin ole se, että ne pitää pakastaa? Joo. Mä vastaan tähän nyt, että pakastin tai pesukone varmaan avuksi. Ja vahaa. Se olisi melkein äijän biisi, lakanoissa vahaa. No joo, kyllä. Täällä on ihana niin sanottu foliohattukategorian kysymys. En ole itse ajatellut. Rakastan. Hyötyykö laivayhtiöt jotenkin esim. Vakuutuksilla tai muuten noista karille ajoista verrattuna huonoon matkustajatilanteeseen näin pandemia-aikoina? Kaveri on niinku, ei ole tullut mieleen itselle tommonen, mutta eikö niitä ole parikin nyt ajanut? Parikin on nyt mennyt tota. Niin, on toi niinku riskihyötysuhde tossa vähän kyseenalainen joo, että ei ne niinku tahallaan aja karille, koska mä oon aika paljon tehnyt laivakeikkaa itse ja haluan päästä niille vielä. Sitten kun tää korona on ohi, niin haluan päästä vielä uudestaankin sinne. Eli luotetaan suomalaisiin ja ruotsalaisiin ja virolaisiin varustamoihin ja ei ne tahallaan aja karille. Mitenkä muuten, Stig, mä oon miettinyt, kun mä oon kattonut sua tälläkin kaudella taas niinku vain elämässä ja muutenkin miettinyt tyyppinä, niin sä oot semmonen niinku rauhallisuuden perikuva. Onko tilannetta tai asiaa, mikä saa sinun sisimpäsi kiehumaan? Kyllä varmasti on, ja varmaan niitä just tilanteita on tuolla keikkamatkoilla saattanut tulla. Niinku eilenkin vähän Superjannen kanssa otettiin pikkasen yhteen, kun oltiin tulossa tuolta Turun suunnasta, ajeltiin, niin siinä joku kiista meillä syntyi ja huudettiin kyllä, että siis mulla on äänikin vähän maassa, kun mä huusin näin. Mun on hyvin vaikea kuvitella tällaista tilannetta. No joo, mä dikkaan kyllä semmoisesta niinku terveestä väittelystä ja kiistelystä jopa, ja siis hyvillä fiiliksillä mä eilen erottiin kuitenkin, mutta kyllä se vähän siinä kiihtyi se debaatti. Joo, riidoissa ei ikinä saa mennä nukkumaan. Hyvä, että on Superjannen kaikista sovittu ennen kotimatkaa. Joo, on toivottavasti kaikki on unohdettu. Että kaveri kyselee, että voiko juoda viskeä, johon on kesällä eksynyt pari baarikärpästä, kun kaatonokka oli jäänyt paikalleen. Siis anteeksi, tässä luki banaanikärpästä. Luiks mä baarikärpästä? Sä luit baarikärpästä. Mä ajattelin, no sit niin, itse asiassa olisi ollut vähän pahempi juttu ja olisi kannattanut ottaa jo viranomaisiin yhteyttä, mutta banaanikärpäset on niitä aivan pieniä. Joo. Ehkä en näkisi mitään suurta riskiä. Ja eikö kuitenkin ole niinku tilanne myös se, että monissa kovissa viinoissa niin saattaa olla jotakin tämmöisiä, että niissä on tietysti tekilassa joku torakka tai skorpionikin sisällä. Niin, niissä voi olla, tai käärme voi olla, mutta semmoisiahan ei saa missään nimessä tuoda tänne Suomeen, missä on käärme. No mä laitan tääkin, että kunhan se ei ole baarikärpäsiä täynnä, niin kyllä se on vähän niinku se, että alkoholijuomisessa on aina se, että siitä tulee kuitenkin paha olo. Niin mistä sä sitten tiedät, että onko se seuraava mun päänsä, että se oli varmaan ne banaanikärpäset tota. Jos mietitään sitä kuitenkin, että sä oot nytkin tilanteessa, että Spotify Top 15 3 kappaletta on äijähallussa tällä hetkellä. Ja muutenkin aina artistit puhuu vain elämää leiristä yhdellä kulmalla niinku siitä, että sieltä saa valtavasti uutta yleisöä. Tuo ihme juttu toi telkkari kyllä, että vaikka sitä kuvittelee olevansa jo entuudestaan suht tunnettu ja suosittu, mutta kyllä niitä uusia kuulijoita sit löytyy tuolta, kun miljoona ihmistä samaan aikaan jotain ohjelmaa katsoo, niin ihan hauskaa, nautin tästä huomiosta nyt tänne. Niin kauan sitä kestää kuukauden. Se on tää nykyajan 15 sekunnin aivokierto, mikä tällä hetkellä musta ihmisessä käy. Että se lyhenee ja koko ajan, joo. Joo, nämä meidänkin videot on pian minuuttien sijaan sekunneissa. Hei, Stig täällä, kaverin puolesta kysyn, that's the question, ja kiitos ja nähdään ensi kerralla. Sit jengi, et huikee sympaattinen toi Stigi oli kaverin puolesta. Se mä oon siinä vähän kanssa huvittanut tässä suosiossa, kun en paljon ole siellä puhunut mitään siellä, vain elämää pöydässä, että istun siellä hiljaa ja sitten ehkä sanon joku yhden tai kaksi nasevaa kommenttia per jakso ja sitten jengi on, että voi ette kun Stigi on sympaattinen, mutta kai se hiljaa oleminenkin on sympaattista. Kaveri on jo pitkään miettinyt irtisanoutumista työpaikasta, mutta ei tiedä, miten se käytännössä tehdään. Kaveri ei uskalla kysyä töissä asiasta. Voin kyllä samaistua kaveriin, koska ei toi ole helppo homma. Niin kuin
mennä sanomaan, mutta siis tietenkin voi tehdä sillä perinteisesti, että ei vaan tuu työpaikalle ja aletaan, kyllä ne sit soittelee sieltä perään ja kyselee, että meinaaksi tulla vielä. Mä laitan vaan, että ei sitä tarvitse ilmoittaa, koska se on nimenomaan vahvuus, että silloin se tilanne joko raukeaa tai sitten just sen verran saanut viikon kaksi breikkiä, että työnteko voi tuntuakin jo ihan mielekkäältä tauon jälkeen. No sekin on kyllä yksi näinä aikoina, niin kannattaa ehkä miettiä, että kannattaako sitä työpaikasta välttämättä luopua. Nyt kun tässä ollaan vielä Jodelissa ja Stixat tässä sovalla, niin mun on pakko, niin en voi vastustaa kiusausta käydä Vain elämää -kanavalla. Ootko sä käynyt Jodelin Vain elämää -kanavalla? Mä en ole käynyt, mutta mun avovaimo on tsekannut aina tuossa varinkin lähetysten aikaa, mitä siellä kommentoidaan. Ja... Onko teillä muuten Vain elämä-artistien kanssa oma WhatsApp-ryhmä? On meillä joo. Onko se niinku miten, että onko se aktiivinen silloin lähetysten aikaa semmoisella kisastudio-meiningillä vai onko se semmoista yleistä WhatsApp-ryhmille ominaista häröilyä myös esimerkiksi tiistai-iltaisin? On siellä, niin kun me ollaan ihan päivittäin ollaan oltu yhteydessä ja aika paljon kyllä ihan semmoista niin kuin yöasiaa ollut tavallaan. Että on siellä myös ihan perus meemimeininkiä. Ja on kiva ollut pitää yhteyttä ihan totta muutenkin kuin ohjelmaan liittyen. Ja mä sitä ihmettelin, että näin sain uusia kavereita vielä tällainen aikuisiässä ja musiikkikesäleirin myötä, niin löysin sieltä uusia ystäviä. Ja myös välttämättä etukäteen sitä uskonut, että mä oleskelin vähän PP sitä. Ennen leiriä mulle selitti, että kohta sä oot jossain niin ressun ja veskun mökillä silloin. Mä olin, että ei mä nyt tiedä, että tuskin se nyt niin läheiseksi tullaan, mutta kyllä mä nyt voin ihan hyvin kuvitella, että ensi kesänä mä oon jossain ressun tai veskun mökillä tai arjen vieraana, että ja toivottavasti onkin. Että... No tää on ihan pari kysymystä, siis ihanan konkreettinen kysymys. Joku kirjoittaa, että en pysty ikinä katsomaan noiden artistien lapsuuden muisteluita itkemättä. Oliko vaikeaa katsoa välillä niitä kertauspätkiä sillä tavalla niinku, ja säilyttää semmoinen tyyneys? Mä yritin vähän miehisesti pidätellä, hölmö vanha mies kun on, niin sitten yritin sitä pidätellä sitä itkua, mutta siinä vaiheessa kun tuli veskunpäiväinen lapsi kuoroa ja sitten Jannikan lapsi laulaa siellä biisissä, niin siinä vaiheessa ei pystynyt enää pidättämään, mutta... Ja myös sitten omana päivänä, kun olin niitä, mä kerroin sitten omasta lapsuudesta ja näin, niin mun pakko myöntää, että se alkoi vähän sillä itkettää, mutta siinä oli kohtaa oli ihan pakko pidätellä, koska se olisi tuntunut jotenkin tosi oma hyväiseltä niin kuin itkeä omille jutuille siinä, että se oikeastaan oli semmoinen, missä eniten sitten pidätteli ja käytin veskun kikkaa, että puristaa, nipistää reidestä ja ajattelee vittumaisia asioita. Tässä on myös ihana käytännöllinen Vain elämää -kysymys, mutta katson uusinta jaksoa ja ihmettelen, että miksei Mariska syö silloin aina koskemattomat annokset koko ajan. No mun pakko tuossa heti puolustaa Mariskaa, että kyllä Mariska söi siellä, mutta siinä oli, se oli haastavaa se ruokailu, koska se kaikki meidän ruokailu sen 9 päivän aikana tapahtui siinä kameroiden edessä ja sitten siinä välillä sattui sitten olemaan niin, että vaikka oma tietää, että on oma esitys sitten heti ensimmäisenä siinä ja huomasin, että hän jätti sitten ruoan eka syömättä, mutta sitten esityksen jälkeen hän söi kyllä ja pitäisi välttämättä vaan siellä kameran kuvassa näkynyt. Kiitoksia Stig, että sä uskalsit hypätä meidän kanssa Jodelin ihmeelliseen maailmaan. Kiitos, se on mahtava maailma. Äijästä on nyt saatu nauttia täysyksi Vain elämää -parissa, mutta uutta musiikkia on tulossa heti kauden jälkeen ja ensi vuonna sitten toivottavasti se koko pitkä albumiakin saadaan äijältä kuunneltavaksi. Kiitoksia. Kiitoksia. Sä ota kanavatilauksia ja me nähdään ensi videossa. Morjens! Moi.